esimerkki ykkönen ja on tämmöinen, että suora yksi. Ehkä taisi vaikka S1 kulkee pisteiden kautta ja sitten suora S2. Ja kysymys on, että leikkaatko nämä suoraan. Ja nyt kun ne on kolmiulotteisia suoria, niin x-akselissahan erisuuntaiset suorat, jos ne ei ole yhdensuuntaiset, niin ne leikkaavat väkisinkin jossakin. Avaruudessa, koska se on se korkeuselementti, niin ne voivat mennä tavallaan sille limittäin päällekkäin toistensa kanssa, että ne ei koskaan leikkaa. Tämä suorien leikkaavuus avaruudessa on silleen vaikeampi sovellus, mutta tämä on tärkeä esimerkiksi rakennustekniikassa, kun laaditaan jotakin linjoja maanmittaustekniikassa. Laaditaan linjoja rakennustekniikassa jotakin suurten rakennusten kattoja esimerkiksi voidaan suunnitella niin että just niitä kulmia, että missä ne leikkaa, miten ne CAD-ohjelmat esimerkiksi piirtää ne katot ja leikkauspisteet ja sun muut, niin siellä tämmönen laskenta on tärkeää. Ja nytten ollaan jo opittu sen verran, että jos ekana muodostettaisiin nuo suuntavektorit, ja käytetään vaikka just näitä, että suuntavektori 1 on tuolle suoralle 1. Ja A-sta B-hen. Eli nyt mä vaan salaman nopeasti, tää on jo niin tuttu juttu, että mä vaan päättelen X-akselin liikenteen -2 1, 3 I-tä. Y-akselin liikenteen -2 4, 6 I-tä. 0:sta 9. Sinne tulee 9 K:ta. Noin. Ja sitten suuntavektori 2. Korostan, että jos tämä päättely jotenkin kauhean määrää, niin se loppupisteen koordinaatit miinus alkupisteen koordinaatit tuottaa kyllä 8-6. Tai sitten voi päätellä, että miten pääsen 6:sta 8. Kumpikin tuottaa se, että 2 pykälää pitää liikkua. 9:sta 8. Ehkä miinus J. Ja 13:sta 8, eli -5. Siinä on suuntavektorit. Sitten tiedetään, lisätään oikeastaan tänne, että ja tiedetään piste. Nämä tarvitaan, nämä suuntavektoria, yksi tunnettu piste suoralta. Saatte valita, kumman haluatte. Mä otin tuo A tuosta. Tämä nyt vaikka tuo D on paljon helpompi, niin nyt ei ole väliä, että kun mä otan, mutta jotenkin tuo 8-8-8 Jussi 8-8, niin on helpompi tässä. Okei, sitten parametriesitykset. OP vaikkapa 1, niin jo tarvin taas sen K-tilaan. Eli kaikki tämän kaikki tämän
suoran pisteet P saadaan tota esitettyä tälleen. Että hän aina kannattaa se yhtälöryhmä sitten rakentaa, missä esitetään X, Y ja Z. Ja sehän meni silleen, että ei enää mitenkään johdeta tätä, vaan otetaan tältä suoraan miinus kakkonen, nolla. Tavallaan ne koordinaattien semmoiset kiintopisteet. Ja sitten tämä suoran suuntavektori, sitä hän pystyy pidentämään, pääsemään näistä kiintopisteistä, niin 3 pykälää x-akselilla. Ja sitten sitä pystyy pidentämään sitä x-akselin liikettä, miten halusi, parantelin T-avulla. 6 pykälää y-akselilla. Ja sitten 9 pykälää k-akselilla. Z-akselilla, anteeksi. T on mikä tahansa reaaliluku. Ja sitten mä kopsaan tämän koko homman, koska se toiselle suoralle se on lähes identtinen tuo, kun se nuo arvot vaan muuttuu. Ja siellähän voisi jotenkin olla. Tämä ei oikeastaan, se voi olla yhtä suuruusmerkki, vaan katsotaan, että me saadaan tästä x, y, z, alle, niin se on tällä kakkossuoralla, niin 888 on nuo 8x kiintopiste siellä suoralla, mistä lähdetään sitten kulkee y-akselilla, x-akselilla ja tuolta puuttuu muuten k. Ja tota, nyt sitten semmoinen juttu, että kun me tehdään samassa yhteydessä 2 eri suoralle parametriesitys, niin ei tänne voi uudestaan sitä parametria T laittaa. Ei se, jos me annetaan samat T molemmille, niin silloin jos me tänne muutetaan T:n arvoa, niin silloinhan se muuttuu täälläkin. Ja sitten silleen ne molemmat suorat niin kuin säätyy omaan tahtiinsa. Eli jos me tänne laitetaan 2, niin laitetaan vaikka S miinus 1 S ja miinus 5 S, missä S on mikä tahansa reaaliluku, mikä pidentää sitä suoran suuntavektoria, lyhentää, kääntää ympäriinsä. Tämmöistä hommaa. No nyt jos tota, nämä suorat leikkaa varuassa jossakin, niin niillä on yhteinen piste x, y, z, jonka koordinaatit on jotkut x, y, z, joka toteuttaa se piste toteuttaa nämä molemmat parametriyhtälöt parametrimuotoiset yhtälöt. Ja siitähän sitten seuraa se, että silloin se sama x on tätä. Ja se on toisaalta sitten myös tätä. Samaan aikaan täytyy olla. Se on yhteinen piste niille suorille. Se sama y-koordinaatti on tätä. Ja sitten se on samaan aikaan tätä. Ja niin edelleen. Eli nyt tästä seuraa sitten semmoinen jännä juttu, että täältä otetaan vaan nämä x-koordinaatit, pistetään ne yhtä suureksi. Täältä otetaan y-koordinaatit, täältä otetaan y-koordinaatit, pistetään ne yhtä suureksi. Z-koordinaateille sama asia. Tutkitaan, että löytyykö tämmöisiä parametreja S ja T, eikä käytännössä niin, että pystytäänkö pidentämään molempia suoria sille, että ne törmää samassa pisteessä. Jos niitä ei löydy, niin ne menee jotenkin ristiin siellä avaruudessa lomittain toisistaan. No, tuota nyt tarvitse enää toistaa, kun se on nyt olla ylempänä sanottu ja todettu. Nyt vaan ratkaistaan tämä.
saa laittaa laskimeenkin. Nämä on jo aika vaativia, eli aukaisee laskimeen ja aukaisee laskin puolen ja kopsaa tuosta tuon yhtälöryhmän ja sitten täräyttää se sinne ja mainitte täällä, että no ratkaisepa tästä S ja T, splitku T ja sitten Enter ja sitten se ratkaisee. Ja tuo vaikka muhimaan tuohon, kun mulla on täällä talavikankaan ketossa alkaa olla jo aika tylsää, niin voisi ihan ajan tappamiseksi ratkoa tuon käsin, ei tämä mikään paha ole. Näissä voi käyttää sitä sijoitusmenetelmää aika helpolla. Jos esimerkiksi otan tuosta ylimmästä rilistä, et hei vaan tuon kasin tuonne toiselle puolelle. Näkee, että 2S on tolleen voi kirjoittaa ketjuttaa yhtä suuruuksia putkeen. 2S on, tuosta tulee miinus 8 ja se on miinus 2 ja miinus 10 plus 3T. Ja sitten jos mä jaan kakkosella puolittain. Niin saadaan siitä esille, että S on miinus vitonen. Tuo jaetaan kakkosella ja no, tuosta tulee vähän ongelmia. Eli 3/8 teet. Nyt tietää mitä S on. Niin tämän kanssa sitten esimerkiksi seuraavalle riville. Tuossa tuo S noin on tuota. Joten tässähän käytätte silleen, että huomioidaan vaan tuo miinuksen vaikutus. Eli se vaikuttaa, kun tämä S on tämmöinen lauseke. Niin, tuohon sitten sulut ympärille ja sitten liitetään sinne se S:n paikalle se miinus 5 plus 3/8 teet. Et siinä on ensimmäisen asteen yhtälö, jossa on pelkästään teetä mukana, niin tästä pitäisi T ratketa. Kaiken järjen mukaan. Ja niin se ratkeaa tietenkin 8 plus 5 miinus, vaikuttaa tuonne miinus 3/8. Miinus, no mihin se etsi. Miinus 2 plus 6 T. Tämä painui jo niin leviäksi. Menisikö se vielä yhdessä vaiheessa? Tuosta tulee 13. Tuosta katosi yhtä suuruusmerkki jostakin välistä. Tuosta tulee 13 ja sitten sinne tulee vielä tuolta miinus 2T toiselle puolelle plus 2T, eli sitten pitäisi tulla 15. Ja täällä on sitten 6T plus 3/8. No ei se taisi sopia sinne. No, levennettä. Ja tuohan on niinkö 12/8 ja tuo on siihen vielä 3/8, niin yhteensä 15/8. Ja miten helpommin pääsee eroon tuommoisista murtolukukertoista? Joo, voitaisiin jakaa 15/8 kertoista eroon jakamalla. Murtolukukertoista pääsee näppärimmin eroon kuin kertoo käänteisluvulla. Luku kertaa käänteisluvus 1. 15 kertaa 2, 30, 2 kertaa 15, 30, 30/3, eli tuonne jää 1 T. Ja toiselle puolelle 15, niin 15 supistuu pois, eli sinne jää se 2.
TO2 saatiin ratkaistua semmoinen. No mitä nyt tiedän tässä vaiheessa? En olisi kyllä voinut tuota jossakin vaiheessa ottaa. Tämä meni niin älyttömäksi. Tuosta katkia omalle rivilleen, että mitä nyt tiedetään tästä alkuperäisestä. Tiedetään toi, sitten äsken ratkaistiin, että T on kakkonen. Niin, nythän me voin tuosta ylimmästä ratkaista. Siinä on S jo ratkaistu, että mitä se T:n avulla sanottuna on. Niin voidaan tuo pyöritellä. Teen paikalle. Sitten se kakkonen, jolla vaan lasketaan, tässä on. Miinus 5, kakkoset supistuu tuosta pois, 6 kahdessa, eli 3. Miinus 5 plus 3. Ja S on miinus kakkonen näköjään. Ja T on kakkonen, S on miinus kakkonen. Alin rivi nytten. Tässä oli kaksi muuttujatyypit, S ja T, niin tarvittiin kaksi yhtälöä, kahden muuttujaratkaisun. Kolmas yhtälö on sitten oikeastaan tarkistamista varten, että nyt jos tämä toimii, niin se piste on olemassa. Molempia suuntavektoreita voidaan pidentää silleen, että törmätään tuo. Jos tämä alin ei toimi, niin sitä yhteistä pistettä eli ei ole olemassa, eli ne ei risteä missään. Nyt on se tehtävä jännittävä paikka. Katsojat on ihan sohviensa reunalla, tärisee siellä, että miten tässä käy. Lisää nyt tuonne S-paikalle miinus kakkosen ja T-paikalle kakkosen. Ja sitten se, että tämä, tuleeko tästä matemaattinen totuus, vaan kosahtaako tämä 8, ja tuossa tulee plus 10, eli 18, 0 plus, joo, tämähän toimii. Eli se piste XYZ, mikä se on vielä kaikille lisäksi leikkauspiste. Ja sitten me suorat leikkaa. Hommana olisi vielä voinut olla esimerkiksi sen leikkauspisteen määrittäminen, että no mikä se on se leikkauspiste. Ja silloin tietenkin käytetään hyväksi näitä SET:tä. Eli jos kerran toi X esimerkiksi on XYZ on S:n avulla lausuttuna semmoista, niin laitetaan tuonne vaan se S, mikä me äsken opittiin, miinus kakoinen 8, miinus 4, 8 plus 2, 8 plus 10, saa se leikkauspisteen koordinaatti. Jos tuonne laitetaan teen paikalle se kakonen, mikä opittiin, niin saadaan sama koordinaatti. Eli jos iso homma jatkokysymyksenä esimerkiksi.